Kukaan ei ole kysellyt multa veronpalautusrahojen käyttövinkkejä, mutta anna semmosen silti. Osta taulu. Sen voi laittaa seinälle ja sit sitä voi katsella siinä. Aivan saatana hyvä idea. Ja sitten ei tarvitse päivittää eikä latailla sitä kertaakaan. Aina on niin kuin samassa kunnossa kuin hommasit. Vähän pölyjä jos pyyhit. Kaikki kunnossa. Ja sitten kun se delaat, niin sitten sen voi antaa vaikka muksuille ja homma niin kuin jatkuu edelleen. Ja sitten jos tulee jotain frendejä kylään, niin sitten nekin katsoo, että hei, teillä on taidetta täällä. Tää on tosi hyviä tyyppejä. Tai sitten jos ei ne sano, niin ei se mitään, sä voit silti katsella sitä. Ja on niin kuin kiva olla kotona. Ja ei kai siinä. Niin, verkkokaupassa on tauluja siellä Karusomalla. Käy kattoo Piosta, jos jaksat. Eikä tarvitse välttämättä Karusoma-tauluakaan ostaa. Voi ostaa jonkun muun, vaikka Juhani Pedälle, niin kuin tää on tässä. Se on mun tuttu ja tekee tosi makeita tauluja. Ei muuta.